Oletko koskaan miettinyt, mitä TV-tuotannon kulisseissa tapahtuu? Kohta tiedät. Meillä on täällä siis selostajia ja meillä on myöskin toimittajia, jotka tekevät haastatteluita ja valmiiksi leikattuja inserttejä. Ja kun me tehdään pitkiä lähetyksiä, jotka alkavat joskus 10.25 ja loppuvat joskus 18.58, niin siinä on aika monta avointa reikääkin näiden kilpailuiden välissä ja ne pyritään sitten täyttämään mahdollisimman hyvällä ohjelmalla. Tässä kotimaan tiimissä on ehkä 12 henkeä noin. Kun mä puhun kotimaan tuotannosta, niin sen lisäksähän täällä on kaksi muutakin tuotantoa, eli ne, jotka tekevät tämän kilpailusignaalin hiihdosta ja ne, jotka tekevät sitten kilpailusignaalin mäkihypystä. Ja ne ovat tehneet tosi tarkkaan duunia tässä jo varmaan pari kuukauttakin. Me saadaan ne signaalit käyttöömme ja suunnittelemme ja teemme sitten tätä oheistuotantoa tähän Suomen lähetykseen ja suomalaishaastattelut ynnä muuta. Aika moni maahan ottaa täältä pelkästään signaalin, selostavat ehkä jopa kotonaan. Joillakin on täällä selostajat ja selostavat vaan tämän signaalin, joka tulee. Sitten saksalaiset ovat täällä isolla tuotannolla ja tekevät myöskin meidän kaltaista ohjelmaa, jossa on studioita ja jossa on haastatteluita ja inserttejäkin. Tehdään hyvät kisat silloin, kun me ollaan hollilla ja just siinä niin kuin ajan hermolla, että kun jotain tapahtuu, niin me saadaan se välitettyä kotiin. Ja mä luotan täysin meidän ohjaajia, jotka hoitavat tätä mäkisignaalia ja hiihtosignaalia. Meillä on ladut hyvin peitetty, me saadaan varmasti kaikki ratkaisut näkyviin. Ja sitten kun me pystytään vielä jatkamaan sitä storia ottamalla sitten ne suomalaishaastattelut tai muiden maalaisten haastattelut, jotka liittyy siihen, mitä ladulla tai mäessä on tapahtunut, niin siinä se tärkein juttu näissä kisoissa on. Ja sitten jos vielä pystyy laittamaan mausteeksi hyviä henkilökuvia, huoltokoppijuttuja ja tämmöisiä, jotka vähän syventää tätä hommaa, niin siinä se rupeaa olemaan.